Hyvät kuuntelijat, koraniohjelmamme on tänään edennyt jaksoon 36. Ja pienen johdantokeskusteluun osallistuvat edelleen imami Anna Shazar ja professori Jaakko Hämeenanttila. 36. jakso. Mitä keskeisiä seikkoja haluaisitte nostaa tästä jaksosta esiin? No siinä alkupuolella tätä jaksoa ainakin on ainakin ihan tuossa jakeessa 21, siinä määritellään ikään kuin saatanan, saatanan, rooli, rooli, että saatana on tällainen viekoitteleva hahmo, joka yrittää ihmisiä syntiin. Ja sitten toisaalta korostetaan, että Jumalan armo on se, mikä, mikä suojelee sitten ihmis, ihmistä puolestaan synniltä, että, että Koranissa tavallaan siinä korostuu niin kuin ihmisen vapaa valinta, ihminen on poimitaan vapaa valitsemaan, uskooko hän vai ei, ja, ja sen mukaan sitten sen, että miten hän toimii. Ja tässä on yksi näistä keskeisistä jakeista, joissa tehdään niin juuri selväksi se, että, että saatana siellä toisella puolella viekottamassa ja Jumalan armo toisella puolella pelastamassa, ja sitten niin ihminen tekee sen valintansa siinä. Ja myös Myös tämä nimenomainen jaehan liittyy, liittyy äsken edellisessä jaksossa puhuttuun tarinaan ja tapahtumaan, mikä oli se histori historiallinen tapahtuma. Ja sen takia niin se, se toimi käsi kädessä siinä mielessä, että tämmöiset huhujen levittäminen ja väärien asioiden levittäminen on, on näistä paloisen tekoja. Ja se on johtanut tietyisiin tapahtumiin. Ja sitten nähdään seuraavassa jakeessa 22, että se on johtanut siihen, että syyttömän naisen isä niin oli äh, sitten päättänyt lakkauttaa avustuksia, mikä oli antanut aikaisemmin tietyille henkilöille, joka osallistui huhujen levittämiseen. Ja äh, siinähän kehotetaan häntä antamaan anteeksi ja antamaan avustuksia edelleenkin, että äh, ettekö tykkää, että Jumala antaa teille armoa. Niin siinä mielessä niin tämä on myös kehotus siihen, että se, että joku tekee virheitä, tekee väärin, niin ei tarkoita, että me itse tekisimme sitä. Ja, että anteeksi, anto on tärkeä, tärkeä asia. Tämä on aika keskeinen viesti tässä, tässä myös koko tarinassa. Lisäksi tässä äh, sitten siirrytään sitten, jos, jos, jos mennään eteenpäin jakeeseen 27, niin äh, siellähän Kerrotaan, että ei saa mennä toisten taloihin ilman niin lupaa. <laughs> niin, että Tämä on myös tärkeää, että, että jokaisen oma koti on oma koti, niin pitää pyydä lupa ennen kuin menee, menee sisään. Ja myös jos joku koputtaa oveen ja sitten ei vastata, niin sitten mennään, mennään pois. Että haluan, haluan mennä siitä huolimatta. <laughs> mä oon tulossa, niin mä oon tulossa. Siinä myöskin vähän sulle samassa kohtaa näkyy semmoinen tietty ero sen, mitä Koran itse sanoi, mikä on ehkä valitettava yleinen arabilais islamilainen kulttuuri. Eli siinä jälkeen 30 korostetaan sitä, että miesten pitää pitää katseensa kurissa ja, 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 vastaavasti varjella siveyttään. Meillä on hyvin paljon puhutaan naisen, naisen asemasta islamilaisessa maailmassa ja aika usein se katujen realiteetti on se, että, että kaikki muslimimiet eivät, eivät pidä katsettaan kurissa, kurissa kaduilla. Mutta se, mitä Korani käskee, on siis nimenomaan se, että se käskee niinku ikään kuin molemman sukupuolen samalla tavalla, tavalla varjella siveyttä. Ja myöskin siis se ajatus, että nainen on pelkästään se, joka, jonka siveyttä, siveyttä ajatellaan ja varjella, niin se on ehkä, ehkä enemmän niinku sellainen yhteiskunnan asia, eikä niinkään koraanista nouseva ajatus. No. Ja tässä, tässä jakeessa, samassa jakeessa 31, mikä, mihin professori viittasi, niin siinähän on, on myös määritelty ne, joiden kanssa saa mennä naimisiin tai ei saa mennä naimisiin. Ja käytännössä ne, joiden kanssa naiset ovat omissa oloissa, niin ei mitään, ilman mitään tässä rajoitteita. Niin se on tärkeä luettelo, jos näin sanotaan näistä. Mutta sitten jos me mennään sitten suuressa vähän eteenpäin, niin tullaan johonkin aivan toisenlaiseen asiaan, asiaan nimittäin tuo jae 35, joka on varmasti Koranin kaikkein kuuluisimpi. Että meillä on muutama sellainen kuuluisa jae, että on se valon jae, joka, joka, että jos pitäisi nostaa pari kolme Koranin tärkeintä tai yleisintä jaetta, niin olisi varmasti yksi niistä, koska se, siinä, se tuo valo niin valosymboliikan hirveän vahvasti islamilaiseen ajatteluun, että tämä on käytetty erinomaisen paljon sitten varsinkin islamilaisessa mystiikassa hyväksi, että mietitään, että Jumala on valo ja vastaavasti sitten Muutama jäi myöhemmin Korostetaan sitä, että uskottomia teot ovat aava niin ja pohjattoma meren pimeys, eli siis pimeys edustaa syntiä, valo edustaa sitten kaikkia hyvää, ja tämä ja 35 Jumalan taivaan ja maan valoja niin edelleen, niin se on ehkä yksi niistä yleisemmin islamilaisessa mystiikassa sitelatuista jakeista, joka toki on siis myöskin mystiikan ulkopuolella, se on varmasti aikamoinen muslimi kodin seinällä, roikkuu tämä nimenomaan, nimenomaan ja sitten kauniilla arabialaisella kirjoituksella tietenkin, jos, jos katsoo nyky, nykyajan vähän tieteellisiä tulkintoja, niin ne katsoo tähän, tähän, pimeyden esimerkkiin niin aika tarkasti, että sen ajan ihmiset hän eivät, eivät menneet syvälle, eivätkä tienneet, että syvällä meressä voi olla pimeää. Niin tämä on ikään kuin, katsotaan, että niistä tieteellisistä jakeista tai merkityksistä Koranissa, että tunnetaan, että meren syvyyksissä on pimeää. Niin pitäisi olla syvämeri, ei ihan mikä tahansa meri. Niin. Olemme siis loikanneet jo ohjeista ja käyttäytymisohjeista valosymboliikkaan, mutta mitä muita asioita tässä jaksossa kuuntelijan tulisi tarkastella? Jos siinä mennään ihan seuraavan suuran puolelle, joka vielä kuuluu tähän jaksoon, niin siinä on sitten sen suuran 25 ja 4 on siitä mielenkiintoinen, että Koranissa on toistu aina silloin tällöin niin kuin Muhammedin ikään kuin vastustajien uskottomien repliikit, ja jos, jos sitten kerrotaan, mikä, mitä, mitä jotkut Muhammedin vastustajat sanoivat Koranista silloin, silloin Koranin ilmestymisen aikaan. Ja yksi sellainen syyte, joka toistuu useampaan kertaan, kertaan on se, että, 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 että niin kuin tässä kohtaa sanotaan, että tämä on vain hänen, eli Muhammedin sepittämä vale, jossa muut ovat auttaneet häntä. Ja tämä on teema, joka esiintyy niin kuin olisiko näitä kolme, neljä, viisi kertaa se, että, että Mohamed on niin, niin kuin ikään kuin, että häntä syytetään siitä, että hän on saanut tietonsa joltakulta, joka opettaa häntä aamuun ja illoin, sanotaan jossain kohtaa. Toisella sitten korostetaan sitä, että, että, tämä Koranin kieli on arabia, kun taas nämä muut ovat ulkomaalaisia, johon ne, viittaavat. Että se näkyy aika mielenkiintoisella tavalla se polemiikkikin, mikä, mitä Mohamedin aikana käytiin, että siis Korani ei ole sieltä tavalla yhdestä näkökulmasta tehty kirja, että se vain ikään kuin sisäpiirinäkymä siihen, vaan sillä aika usein siteerataa myöskin vastustajia ja sitten toki kumotaan niiden argumentit mutta muuten, muuten toki Korani ei olisi pyhä kirja, se myöskin onnistuisi, onnistuisi niitä kumomaan. mutta kuitenkin tuodaan sillä esille että tutkijan näkökannalta, tämä on tietysti tavattoman mielenkiintoista, että se luo sitä kontekstia, missä kontekstissa prof. Muhammed aikanaan toimi. Olisin ennen kuin siirrytään siihen, siihen seuraavan suuran, haluan viitata tuohon jakeseen 54 ja sen yhteyteen jakeseen 56, että siinä toistuvasti totelkaa Jumala ja totelkaa profeetta. Nämä on, nämä on tärkeimmistä, äh, tota, se löytyy useammassa kohdassa tämän sama Koranista, joka ihan, ihan tärkeänä viittaa, että ei ole pelkästään Korani, joka, jonka pitää noudattaa, mutta myös hadith. Eli profeetan käskyt, myös on yhtä, yhtä päteviä ja siinä pitää, pitää totella, totella, mitä profetta käskee tekemään. Eli sen takia meillä, meillä, on ne kaksi päälähdettä, on sekä Korani että, että Hadith islamissa, että ei ole, ole vain yksi niistä. Ja nämä jakeet, jotka käskevät tottelemaan profeetta, nimenomaan kehottavat, että siinä on myös paljon muuta kuin mitä vaan Koranissa – se, se, mikä on Koranissa, on tärkeä ja tärkein, mutta sitten myös löytyy toinen lähde, se mitä profetan kautta tulee niitä käskyjä, niin, niin niitäkin pitää, pitää noudattaa. Niin sen takia se käsky tulee kahdesti tässä samassa suorassa. Jatko oli jo edennyt ratkaisun suuraan. Tästä termistä ratkaisu haluaisin vielä kuulla teidän kommenttinne. Mihin tämä Jaakon suomennoksessa isolla alkukirjaimella kirjoitettu sana ratkaisu viittaa? al on, on yksi Koranin nimistä, ja meillähän tuli aikaisemmin puhetta siitä, että al on myös ollut tuoran Toran nimistä. Myös tässä, tässä yhteydessä se, on, se puhuu Koranista nimenomaan, ja se on, joka erottaa toinen puoli toisesta väärä-oikeasta ja oikea-väärästä. Niin tämä on sen takia Furqan se, ikään kuin erottava. Niin, niin sen takia, kun sanotaan, että ratkaisu ehkä se näyttää, mikä on se... Oh, Mutta se on al -Furkanus, joka erottaa, erottaa toinen toisesta. Ja tämä on se Koranin äh, merkitys. Sen takia ylistetty olkoon hän, joka lähetti Al-Furqan hänen palvelijalleen. Äh, niin, eli se on siitä ensimmäisestä jakeesta, jakeesta Koranissa, äh, tota, tässä suurassa antiksi. Myöskin nyt kun puhutaan tästä pyhän kirjan nimestä, niin kannattaa huomata, että koraanihan ei koraanissa. tekstin sisällä itsessään ole koraani. Eli Koranissa käytetään sanaa koraan, josta tietysti tulee tuo, tuo meidän koraanisanamme, mutta sitä käytetään aina niin kuin ikään kuin sen ilmestyskatkelman muodossa, että, että sanotaan, että esimerkiksi Jumala lähettää koraanin niin epämääräisessä muodossa. Se on arabissa eri, onko määräinen vai epämääräinen, mutta että hän lähettää koraanin, joka tarkoittaa siis nimenomaan resitoitavaa ilmestystekstiä, joka lähetetään, mutta niin kuin fokuksessa Koranissa itsessään on aina vain, että se on se palanen siitä. Ja oikeastaan tuo kielenkäyttö, että meillä on Al-Koran, eli The Koran, koko kor niin se on sitten, sitten Korania myöhäisempi. Että siis se, se nimi, nimi ei vielä ole sieltä niin vahvasti esillä tässä Koranissa itsessään, tuo Koraninimitus. Tämän jakson loppupuolella mm. ratkaisun suurassa jakeessa 12 on mielenkiintoinen runoillinen ilmaisu, joka kuuluu seuraavasti, kun se näkee heidät, he saavat jo kaukaa kuulla, kuinka se ärjyy vihaisena. Tässä ensimmäinen assosiaatio mm -hmm. syntyy johonkin eläimeen, ellei ihmiseen, mutta ilmeisesti tässä ei tarkoiteta elollista olentoa, vaan jotakin käsitteellistä no, asiaa. Elollista tai ei, niin tulihan tässä kuvataan, niin, tai helvetti, niin tosin sanoin, niin, niin se on... Se on elävä ikään kuin elävä sillä, tav sillä, tavalla, millä, millä, se elämä on nyt, nyt siinä mystikassa, niin ei ehkä samalla tavalla kuin me tunnetaan elämään, mutta sen takia se, se ääntelee. Niin. siinä on tietysti osittain kyse ihan vain tuosta kielellisestä metaforasta, että kunhan suomen kielikin on täynnä, täynnä. sellaisia, että me sanotaan jostain elottomasta, että se, se toimii ikään kuin elollisen tavoin, tällaisia mm. metaforisia ilmauksia. Tämä on ehkä ollut sellainen kyllä jo alkujaankin sellainen enemmän sellainen kuin runollista kielenkäyttöä, että mä en usko, että se välttämättä on ollut semmoinen niin arkinen tapa ilmaista, että, että kun Beduini lämmitteli käsiä nuotiotulen ääressä, niin ehkä ilmaissut mm. asiaa juuri tällä tavalla. Mutta niin, niin kyllä kuitenkin tässä se on sitten metaforisesti otettu helvetistä puheen ollen Koska tämä, tämä tapahtuma kuvailee asiaa, joka tapahtuu tuomiopäivänä, niin sen takia se on vähän täysin erilainen maailma. Ja maailman, maailma on täysin erilainen, niin siinä ei voi samalla tavalla käsitellä asioita, kuten me nyt tässä elämässä. Niin ymmärrämme, mikä on elvää ja mikä, mikä ei ole. Niin mm. elollista ja ilotonta. Mm. Hyvä, kiitoksia. Siirrymme kuuntelemaan luentaa. Uskovaiset, älkää seuratko saatanan jalanjälkiä. Joka seuraa saatanan jalanjälkiä, tietäköön, että tämä käskee häntä vain siveettömyyteen ja syntiin. Kukaan teistä ei voisi koskaan puhdistautua synneistään, elleivät Jumalan armo ja laupeus olisi teidän osanne. Jumala kuitenkin puhdistaa, kenet tahtoo. Hän on kuuleva, tietävä. Niiden teistä, joilla on omaisuutta ja vaurautta, ei tule vannoa, etteivät he anna enää mitään sukulaisille, köyhille ja niille, jotka ovat Jumalan tielle lähtiessään joutuneet jättämään kotinsa. Antakoot he ennemmin anteeksi ja olkoot pitkämielisiä. Ettekö te itsekin halua Jumalan antavan teille anteeksi? Jumala on anteeksi antava, armelias ne, jotka syyttävät huolimattomia, mutta uskovia vaimoja, ovat kirottuja sekä tässä että tuonpuoleisessa maailmassa, ja heitä odottaa suuri rangaistus sinä päivänä, jona heidän kielensä, kätensä ja jalkansa todistavat heitä itseään vastaan, kertoen heidän teoistaan. Sinä päivänä Jumala tuomitsee heidät oikeudenmukaisesti, ja he saavat tietää, että Jumala on selkeä totuus. Huonot naiset huonoille miehille, ja huonot miehet huonoille naisille, samoin kuin hyvät naiset hyville miehille, ja hyvät miehet hyville naisille. Hyvät miehet ja hyvät naiset eivät ole syypäitä siihen, mitä valehtelijat väittävät, vaan heitä odottaa anteeksianto ja runsas osa. Uskovaiset, älkää käykö sisään muihin kuin omiin taloihinne kysymättä lupaa ja tervehtimättä ensin sen asukkaita. Tämä on teille parasta. Ehkä te otatte varoituksen vastaan. Mutta jos ette tapaa siellä ketään, älkää menkö sisälle ennen kuin olette saaneet luvan. Jos teitä käsketään lähtemään, lähtekää. Näin teidän on sopivinta tehdä. Jumala tietää, mitä te teette. Ei teille lasketa sitä synniksi, että menette asumattomaan taloon, jota voitte käyttää hyödyksenne. Jumala tietää, mitä te salaatte ja mitä tuotte julki. Käske uskovien miesten pitää katseensa kurissa ja varjella siveyttään, sillä se on heille sopivinta. Jumala tietää, mitä he tekevät. Ja käske uskovien naisten pitää katseensa kurissa ja varjella siveyttään, olla näyttämättä muita sulojaan kuin niitä, jotka tavallisestikin ovat näkyvissä, ja peittää kaulansa hunnulla. Heidän ei tule näyttää sulojaan muille kuin aviomiehelleen, isälleen, apelleen pojilleen, poikapuolilleen, veljilleen, veljenpojilleen, sisarenpojilleen, naispuolisille tuttavilleen, orjilleen ja niille miespalvelijoilleen, joilla ei ole haluja, tai lapsille, jotka eivät vielä tiedä mitään naisten hävystä. Heidän ei myöskään tule tömistellä jalkojaan kiinnittääkseen huomiota salassa oleviin suloihinsa. Kääntykää kaikki katuvina Jumalan puoleen, uskovaiset, jotta menestyisitte. Ottakaa huoleti puolisoiksenne leskiä ja hurskaita orjanne ja orjattarianne, vaikka he olisivatkin köyhiä, tekee Jumala heidät rikkaiksi vauraudestaan. Jumala on vauras, tietävä. Ne, joilla ei ole varaaminen naimisiin, pidättäytykööt, kunnes Jumala tekee heidät rikkaiksi vauraudestaan. Jos orjanne haluavat vapautuskirjan, kirjoittakaa sellainen heille, jos teillä on hyvä käsitys heistä antakaa heille myös sitä Jumalan omaisuutta, jota hän on antanut teille. Älkää pakottako orjattarianne olemaan ilotyttöinä tavoitellaksenne maallista omaisuutta, jos he tahtovat pysyä siveinä. Joka pakottaa heitä, tietäköön, että Jumala on tämänkin jälkeen anteeksi antava, armelias. Me olemme lähettäneet teille selkeitä merkkejä ja esimerkin teitä ennen eläneissä kansoissa ja varoituksen hurskaille. Jumala on taivaan ja maan valo. Hänen valonsa loistaa kuin lyhty ikkunasyvennyksessä. Lyhdyn lasi on kuin välkkyvä tähti, ja se on sytytetty siunatun öljypuun öljyllä, joka ei tule idästä eikä lännestäkään. Sen öljy miltei valaisisi, vaikka tuli ei sitä edes koskettaisi. Siinä on valoa valon päällä. Jumala johdattaa valkeuteensa, kenet tahtoo, ja hän esittää ihmisille vertauksia. Jumala on kaikki tietävä. Tämä lyhty on taloissa, jotka Jumala on sallinut rakentaa ja joissa hänen nimeään lausutaan. Aamuin ja illoin häntä ylistävät siellä miehet, joita kauppa ja myyminen eivät saa unohtamaan Jumalaa, rukouksia ja almujen antamista. He pelkäävät päivää, jona sydän pamppailee ja katse pälyilee levottomana. Jumala palkitsee heidän parhaat tekonsa ja antaa heille vielä lisää armostaan. Jumala elättää tiliä pitämättä, kenet tahtoo. Uskottomien teot taas ovat kuin kangastus tasangolla, ja noiden uskoo löytävänsä vettä, kunnes pääsee sen luokse ja huomaa, ettei siellä ole mitään. Sen sijaan hän kohtaa siellä Jumalan, joka maksaa hänelle hänen tilinsä täytenä. Jumala on nopea pitämään tiliä. Tai uskottoman teot ovat kuin aavan ja pohjattoman meren pimeys, kun aallot lyövät ihmisen ylitse. Ja aaltojen yllä riippuu pilviä. Siinä on pimeyttä pimeyden päällä. Kun hän työntää käden eteensä, hän näkee sitä tuskin itsekään. Kenelle Jumala ei ole valoa antanut, sillä ei valoa ole. Etkö näe, kuinka häntä ylistää kaikki, mitä on maassa ja taivaassa, ja linnutkin parvittain? Kaikki ne osaavat rukoilla ja ylistää häntä, ja hän tietää, mitä ne tekevät. Jumalalle kuuluu taivaan ja maan valtius ja hänen luokseen on kaikkien palattava. Etkö näe, kuinka Jumala ajaa pilviä, liittää ne yhteen ja tekee niistä korkeita kumpuja ja näet sateen ryöpyävän niiden lomasta? Hän lähettää taivaasta myös pilvivuoria täynnä rakeita, joiden hän antaa sattua keneen tahtoo ja jotka hän kääntää pois kenestä tahtoo ja salamien välke häikäisee katsojan. Jumala antaa yön ja päivän vuorotella. Tässä on varoittava esimerkki ihmisille, jotka ymmärtävät. Jumala on luonut kaikki eläimet siemenestä. Jotkut niistä matavat mahallaan, toiset kävelevät kahdella tai neljällä jalalla. Jumala luo mitä tahtoo ja hän on kaikkivaltias. Me olemme lähettäneet selkeitä merkkejä ja Jumala johdattaa oikealle tielle, kenet tahtoo. He sanovat, me uskomme Jumalaan ja hänen lähettilääseensä ja tottelemme. Tämän jälkeen osa heistä kääntyy pois. Nämä eivät ole uskovia. Kun heitä kutsutaan Jumalan ja hänen lähettiläänsä eteen, jotta hän tuomitsisi heidän kiistansa, osa heistä kääntyy pois. Mutta jos he itse ovat kantajia, he tulevat nöyrinä hänen luokseen. Kalvaako heidän sydäntään tauti? Epäilevätkö he vai pelkäävätkö he, että Jumala ja hänen lähettiläänsä olisivat heille epäoikeudenmukaisia? Ei he vain ovat väärintekijöitä. Kun uskovia kutsutaan Jumalan ja hänen lähettiläänsä luo, jotta hän tuomitsisi heidän kiistansa, he sanovat, me kuulemme ja tottelemme. He saavat parhaan osan. Joka tottelee Jumalaa ja hänen lähettilästään ja pelkää hurskaana häntä, saa suuren voiton. Ihmiset vannovat Jumalan kautta ankaran valan, että he lähtevät kanssasi sotaretkelle, jos käsket heitä. Sano, älkää vannoko, Riittää, että te tottelette. Jumala tietää, mitä te teette. Sano, totelkaa Jumalaa ja totelkaa lähettilästä. Mutta jos käännytte pois, hänen vastuullaan ovat vain hänen omat tekonsa, ja teidän vastuullanne ovat teidän tekonne. Jos tottelette häntä, kuljette oikealla tiellä, mutta ei lähettilään tehtävänä ole kuin viedä selkeä viesti. Jumala on luvannut niille teistä, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, että hän antaa heidän periä maan, niin kuin ne, jotka olivat ennen heitä, perivät maan. Ja että hän tekee vahvaksi uskonnon, jonka hän on valinnut heille, ja vaihtaa heidän pelkonsa tilalle turvallisuuden. He palvovat minua, eivätkä aseta minun rinnalleni ketään. Mutta joka tämän jälkeen kieltää uskonsa, se on syntinen. Pitäkää rukouksenne, antakaa almuja ja totelkaa lähettilästä, jotta teidät armahdettaisiin. Älkööt uskottamat kuvitelko pääsevänsä pakoon. He saavat sijansa tulesta. Se on paha määränpää. Uskovaiset. Orjienne sekä lasten, jotka eivät ole tulleet murrosikään, täytyy kolmena aikana pyytää teiltä lupa tullessaan taloonne. Ennen aamurukousta. Kun riisuudutte keskipäivän helteen aikana ja iltarukouksen jälkeen. Nämä ovat teidän kolme yksityistä hetkeänne. Muina aikoina teille ei lasketa toistenne kodeissa käymistä synniksi. Te voitte kulkea toistenne luona. Näin Jumala selvittää teille merkit. Hän on tietävä viisas. Mutta kun lapsenne saavuttavat murrosiään, pyytäkööt he luvan niin kuin ennenkin on tehty. Näin Jumala selvittää teille merkkinsä. Hän on tietävä viisas. Vanhoille naimattomille naisille, jotka eivät enää odota avioliittoa, ei lasketa synniksi, jos he riisuvat vaatteita, kunhan eivät vain näytä sulojaan. Mutta heidänkin on parasta olla kainoja. Jumala on kuuleva, tietävä. Ei sokean, ramman, sairaan, eikä teidän itsennekään tarvitse olla pahoillaan, jos te syötte toistenne, isänne, äitinne, veljenne, sisartenne, setienne, enojenne tai tätienne luona tai taloissa, joihin teillä on avaimet tai ystävienne luona. Ei teille lasketa sitä synniksi, syöttepä yhdessä tai erikseen, mutta kun tulette taloon, tervehtikää toisianne Jumalan opettamalla siunatulla suloisella tervehdyksellä. Näin Jumala selittää teille merkkinsä, jotta te ymmärtäisitte. Uskovia ovat ne, jotka uskovat Jumalaan ja hänen lähettilääseensä, ja kun he ovat hänen kanssaan jossakin yhteisessä asiassa, he eivät lähde pyytämättä häneltä lupaa. Ne, jotka pyytävät sinulta lupaa, uskovat Jumalaan ja hänen lähettilääseensä. Kun he pyytävät sinulta lupaa mennä toimittamaan jotakin asiaansa, anna lupa, kenelle tahdot, ja pyydä Jumalalta anteeksi heidän puolestaan. Jumala on anteeksi antava, armelias. Älkää pitäkö lähettilään kutsua samanarvoisena kuin sitä, että kutsutte toisianne. Jumala tietää, ketkä teistä livahtavat pois päästäkseen turvaan. Ne, jotka eivät tottele hänen käskyjään, varokoot, ettei heitä kohtaa koettelemus tai tuskallinen rangaistus. Eikö Jumalalle kuulukin kaikki, mikä on taivassa ja maassa? Hän tietää, mitä te teette. Ja kun ihmiset tuodaan takaisin hänen luokseen, hän kertoo heille, mitä he ovat tehneet. Jumala on kaikki tietävä. 25. Ratkaisun suura Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Siunattu olkoon hän, joka lähetti ratkaisun palvelijalleen, jotta tämä varoittaisi kaikkia ihmisiä. Hänelle kuuluu taivaan ja maan valtius. Ei hän ole valinnut itselleen lapsia, eikä kenelläkään ole osaa hänen valtiuteensa. Hän on luonut kaiken ja säätänyt kaiken, mutta uskottomat ottavat hänen lisäkseen muita jumalia, jotka eivät ole luoneet mitään, vaan jotka itse on luotu. Ne eivät voi hyödyttää, eivätkä haitata edes itseään. Eivät ne hallitse elämää, eivät kuolemaa, eivätkä henkiin herättämistä. Uskottomat sanovat: Tämä on vain hänen sepittämänsä valhe, jossa muut ovat auttaneet häntä. He puhuvat väärin ja valheellisesti. He sanovat myös, nämä ovat muinaisia tarinoita, joita hän kirjoittaa muistiin aamuin ja illoin sanelun mukaan. Sano, tämän on lähettänyt hän, joka tietää taivaan ja maan salaisuudet. Hän on anteeksi antava, armelias. He sanovat myös, miten tämä lähettiläs syö ruokaa ja kulkee torilla, miksei hänelle ole lähetetty enkeliä, joka varoittaisi yhdessä hänen kanssaan? Tai miksei hänelle ole annettu aarretta tai puutarhaa, jonka hedelmiä hän voisi syödä? Väärintekijät sanovat vielä, te seuraatte vain noiduttua miestä. Katso, millaisia vertauksia he sinusta esittävät. He eksyvät löytämättä oikeaa tietä. Siunattu olkoon hän, joka voi antaa sinulle tätä paremman, jos haluaa. Puutarhat, joiden notkelmissa virtaa puroja. Ja hän voi antaa sinulle linnoja. Ei, he eivät usko viimeiseen hetkeen. Niitä varten, jotka eivät usko viimeiseen hetkeen, olemme valmistaneet tulen. Kun se näkee heidät, he saavat jo kaukaa kuulla, kuinka se ärjyy vihaisena. Kun heidät heitetään tukalaan paikkaan toisiinsa sidottuina, he huutavat, voi kurjuutta. Älkää tänään huutako voi kurjuutta vain kerran, vaan huutakaa monta kertaa. Sano, kumpi on parempi, tämä vai ikuisuuden puutarha, joka on luvattu hurskaille? Se on heidän palkkansa ja heidän matkansa määrä. Siellä he saavat mitä haluavat ja siellä he asuvat ikuisesti. Tämä on Herrasi lupaus, jonka Hän takaa. Kun Jumala kokoaa yhteen uskottomat ja ne, joita he palvoivat hänen lisäkseen, Hän kysyy epäjumalilta. Tekö eksytitte näitä palvelijoitani, vai itsekö he eksyivät tieltä? Ne vastaavat, ylistetty olet sinä. Ei meidän sopinut ottaa itsellemme sinun lisäksesi muita suojelijoita. Sinä annoit heidän ja heidän isiensä nauttia elämästään niin kauan, että he unohtivat varoituksen. He olivat tietämätöntä kansaa. Jumala sanoo silloin uskottomille, he ovat paljastaneet teidät valehtelijoiksi, ettekä te voi kääntää tätä syytöstä pois, ettekä saada apua. Jos joku teistä on tehnyt vääryyttä, me annamme hänen maistaa ankaraa rangaistusta. Ennen sinuakin olemme lähettäneet vain lähettiläitä, jotka söivät ruokaa ja kulkivat toreilla. Me olemme tehneet teidät toiden toisellenne koettelimukseksi nähdäksemme, oletteko te kärsivällisiä. Sinun herrasi on näkevä.